No niin, kokeillaanpas tässä nyt tätä paperilennokin tekemistä, että yritetään tällä lailla hienolla sydänpaperilla tätä näyttää. Ja minkälainen tästä nyt tulee, niin sitten se näkyy ehkä muutaman minuutin päästä. Mutta aloitetaanpa tällä lailla, että laitetaan täältä toisesta kulmasta, yläkulmasta otetaan ja taitetaan tämä paperi tähän sivulle sillä lailla, että tuonne tulee tuo kärkipiste mahdollisimman tarkkaan. Että siinä 2 paperia menee niin kuin limittäin niin, että siihen tulee tuo terävä kärki. No, aika lailla noin. Ei se nyt ehkä mulla ihan tullut, mutta tuohon vielä vetästään kynnellä tuo. Saadaan terävä raja tuohon ja tehdään sama sitten toiselle puolelle. Ja nyt sen pitäisi tulla samaan paikkaan samalla tavalla tuonne kärki. Noin. Siinä oli alku. Ja nyt me saatiin tähän tämmönen vähän niin kuin ristikko aikaiseksi. Ristikko ja nyt sitten tästä tulee mielenkiintoinen vaihe. Eli puristetaan tästä keskeltä, että saadaan tuo, mikä tuolla keskellä on nyt tuommoinen ristipaikka, niin saadaan se tuohon käreksi, niin puristetaan täältä tämä paperi tälleen hassusti. Ja kun nuo taitokset on nyt valmiiksi tehty, niin ne melkein lailla automaattisesti melkein menee oikealle paikalle, mutta laitetaan vielä nuo sivut sitten tuonne reunalle näin. Oikein ja sitten tältä puolelta kanssa. Okei, tämä ehkä oli tähän ykkösvaiheessa, että nyt tätä kohtaa voit itse kokeilla. Ja lähdetäänpä sitten tähän lenskarihommaan kakkosvaiheeseen. Eli nyt meillä on nämä puristettu tällä tavalla. Otetaan tuolta käreestä täältä, mikä on tuonne taitettu sivulle, niin kärki tuonne, vaihdetaankin se tuonne puolelle, tuonne ihan lentokoneen tänne tulevaan kärkeen. Tai ainakin nämä otaksutta, että siitä tulee se kärkiosa. Taitetaan vielä tuo ja sama toiselle puolelle, eli täältä otetaan tämä taitettu kolmion muotoinen pala, nostetaan se tänne ylös ja pistetään tuon kaveriksi tuonne ihan yläkulmaan tai eteen ja vielä voi niinku aina nämä hyvä tehdä tälleen kynnellä vaikka tai jollain kovalla viivaimella tai jollakin. No niin, toi ei ollut paha, mutta nyt tulee semmonen vähän hankalampi juttu, joten nyt tarkkana. Mä vähän käännän tätä tälleen. Ja mä nyt täältä lähdenkin taittamaan tämän, tässäkin on tämmönen kolmio, niin otetaan tämäkin vielä pienemmäksi. Otetaan tämä taas tuohon puoleen väliin tiukkana. Tämä rupeaa olemaan jo tukevaa tämä paperi, kun siinä on monta kerrosta. Eli tuolta kärestä otettiin ja taitettiin näin, ja nyt tulee sitten hankala. Sama homma. Taas tämä sama kärki, mutta nyt taitetaankin tälle puolelle näin. Jos et vielä tässä kohdassa pysynyt kärryllä, niin katohan tämä pätkä uudestaan. Ja sama homma. Eli ensin tehtiin tälle puolelle, sitten tehtiin tälle puolelle. Ja nyt me saatiin tähän taas tämmönen ristikkäishomma ja taas me tehdään tämmönen, että supistetaan tuo paperi tällä lailla tuonne keskelle saadaan. Ja nyt tästä vasta tulee sitten tälle lentokoneen. Tämä on varsinainen kärkiosa muuten sitten. Näin, hienon näköinen. Ja sama tehdään sitten tälle toiselle puolelle. Eli tuota pitää vähän kynnellä pian tuo, että se taittuu mahdollisimman teräväksi tuo kärki tuo. Noin taitetaan. Ja sitten taitetaan tuolle taas tiukkana tuo kynsi tuolle, että saadaan se kärki tuonnekin pysymään. Ja pistetään tuonne, täräytetään tuo kynnellä tuo vahvasti joutuu painamaan. Ja nyt kun siinä on 2 taitosta ja taas puristetaan tuosta välistä, saadaan nuo taitokset auttaa, että saadaan tähän tämä lentokoneen oikea kärki. Näin. Tällä lailla pyöräytetään.
pistäpäs tuonne päin. Nämä aika hassun näköinen tässä vaiheessa, mutta tämä nyt oli sitten osa 2. Tätä joudut treenaamaankin varmaan. No niin, ja sitten 2 on toivottavasti onnistunut ja pitäisi olla suurin piirtein tämän näköinen vehe, niin nyt sitten loppuosa eli viimeistellen. Tämä ei olekaan enää vaikea. Tästä tulee siis koneen kärki, niin nyt ainakin näen, että käännän tämän tällä lailla, että taitan tänne alle puolesta välistä tämän. Eli tämä taitetaan tästä näin. Näin vaan. Chups. Ja nyt tässä on oikeastaan 2 vaihtoehtoa, kumpaan suuntaan sä nyt haluat sen. Mutta näin päin tuntuu menevän paremmin. En ole ihan varma, kumpi se niinku olisi oikeasti. Voit toki testata. Ja nyt tässä kohdassa, kun alkaa nämä siivet tulla, niin näittenhän olisi hyvä olla samaan kokoisia. Niin nyt ennen kuin vedät kynnellä tarkan taitoksen, niin laitan nuo käret tuolla, että ne on saman mittaiset nuo siivet. Tuosta nyt saadaan tuo siivet tällä lailla, että ne on yhtä isot sitten kuin aukasta. Tai ainakin toivotaan, että no niin, eli tässähän se lentokone alkaa jo hahmottua. Ja nyt vielä taivutellaan vähän sen lisää. Käännetään tämä kone selälleen tuohon ja pikkusen puristellaan tästä ja tehdään tähän tämmönen, mistä on hyvä heittää tuo ja saa nuo siivet tälleen. Se voi mennä tää peräosa niin kuin madaltua tämä kynnys tänne peräosaan, ei haittaa mitään. Sitten vaan taitat sen molemmin puolin pikkusen tuosta ja siinä alkaa olla nyt ne siivet kasassa. Ja nyt vielä tässä kohdassa voi tarkistaa vielä tuon, että nämä siivet on aika lailla saman kokoisia. No mulla ne aika lailla on, ehkä siinä nyt pieni heitto on, mutta sallittakoon amatöörille. Joo, ja tässä nyt onkin sitten lentokone melkein valmis, että nuo siivekkeet voidaan laittaa tuohon ja näitähän voi sitten mittailla, jos haluaa oikein viimeisen päälle laittaa nämä siivekkeet tänne sivulle, että nämä antaa vähän semmoista lennolle vakautta ja jos nyt sattuu, että toinen siipi on vähän isompi, niin näillä voi sitten toista siivekettä pikkusen ottaa vähän enemmän ja toista vähemmän, niin saa sen koneen lentämään sitten suoraan. Näitä voi toki sitten koko ajan säätää. Ja samoin tuolla peräpuolella, että tänne voi vähän ilman vastusta lisätä, laittaa tänne symmetrisesti samankokoisena tämmöiset pienet liuskat. Nämähän olisi tietysti järkevää saksilla tehdä hienosti, mutta minäpä tässä teen tälleen käsityönä. Vähän tämmöiset peräsimet ja näiden säätö on kanssa semmoinen, että miten se vaikuttaa lento-ominaisuuksiin, niin sitten saat itse testata. Ja nyt sitten ei muuta kuin heittelemään ja hyvää kesää. Moi moi!